Oho! Onpas pikkunen haaki. Minä olen tässä nyt tässä lähellä tässä sillan alla. Piti ottaa haavilla ylös. Onnes vaihan perukke äsken. Varmuuden vuosi. Näyttää ne haavet pyöripän nimittäin näissä siltojen aluksilla aina, niin eipä hän vienyt peruketta. Ei kun jikii. Vittu, tuas löi ohi. Ei. Ei tarttunut vieläkään. Ihan haki tämä haaki tuosta venneen vierestä nyt. Minä pistin just pistin nauhoituksen taavolle. Kosvan on nyt tuon nahalle, mitenkä läheltä se nyt otti. Oho! Näettekö tuossa mitä tapahtuu? Rupesin nostamaan mennessä, niin vittu. Hyvä, ettei laajan sissään. Laaja yli tullut sissään tämä haaki. Ootta työ kyllä semmosia epeiletä, että... No hyvä. Hyvä, että pääsit, kun... Ei tarvinnut ruveta kaivamaan pihtiä nyt. Tuosko sillä joku? Mitä? Tiedähän ruppee tulemaan vähän erinäköistäkin kalluun. Oi hyvä isä. Tähän ruppeis pintupeso olemaan. Sieltähän kato, kahtakkepas niin Affen. Herra Affen tuli. Tuohon otti Mikanon Fish Hunter. Tule. Kuha! Yeah! Kuha on tehnyt semmosen tempun, niin se on noussut tänne vähän ylemmäs. Jää sitten tähän kuhaa pois. Pikku hauki. Oi hyvä isä sentään. No nyt on tuo peruke ollut niin. Mulla on nyt tuo peruke tuossa niin ollut, niin se ei pääse siimoja repimme. Ja kyllä tuo kuhaakki, mikä on ollut, niin kuhaakki tuossa, mitä on ollut, niin ihan hyvin ottanut.
Se on tuo kuha vaan jonkun verran levittäytynyt tästä nyt. Aika laajalle alueelle. Ennen oo samoissa kohi koko aikaa. Tässä näette nyt läheltä tämän alueen. Missä se isompi haaki oli silloin mulla kiinni. Se oli just tässä rytteikössä iski. Tuota se on. Tuostahan minä nakkasin. Tuosta käreistä, niemen käreistä ja tuota. Se on kerran ollut nyt kiinni ja kerran tehnyt ohilyönnin tässä. Tuossa on sitten heti tuosta lumppikon reunasta, niin tuosta tippuu 4,8 metriä, siinä on syvään syvää ja tuonne jatkuu, tuossa on 5 metriä ja tuossa kohi suunnilleen, että tuossa on 4,8. Sitten tuonne vihreälle tolopalle, niin tuossa on semmoista 3,7, että tässä on tämmönen tavallaan syväne tässä. Se vaihtelee se syvyys. What is the fish? Haakihan se on. No mene pois, mene pois. Voisitko mennä pois? Kiitos.